Terve vaan. Terve Hei, vaan. Juho, mikä oli parasta Tubeconissa? No, aika paha laitto kyllä tähän heti alkuun. Aika paha. Tiedätkö mikä oli mun mielestä ehkä parasta? Mä veikkaan, että se on se Brain Blaster -haaste. Mut se on sitten kumpi niistä. Että onko se kun sä söit ne kaikki? Juu. Vai onko se kun sä söit sen yhden ja irvisti tällä sillä lailla, että nyt se vasta iski? Ei, kyllä mä sanoisin, että niistä pahempia parempia oli se, kun mä laitan 10 niitä kerran suhun. Koska se oli aika sillä lailla, se ei enää maistunut siltä, mitä Brain Blaster maistuu, kun sä laitat sen niinku yhden sisään, vaan se oli sellaista niinku... Toi vaan sellaista ihan käsittämätöntä niinku... Aika kova. Sellaista myrkkyä. Nehän sanoi tällä kokeilusta kotona, niin ootko jäänyt kokeilemassa kotona uudestaan? Ai minä? Niin, kokeilitko uimassa, että 10 uudestaan? Kyllä mä treeniksellä vähän katon, kun se oli vienyt kokonaisia Brain Blaster -purkkeja, että mitähän nyt pitäisi. Pitäisikö mun tehdä se uudestaan, vaikka 20? Mutta yksi, en sano, että paras juttu, mutta yksi parhaista oli ainakin se, että mä sain selfien nimittäin mustan barbaarin kanssa. Se on aika älytöntä kyllä. Tompaka hiessä meni siihen ja oli se, että tossa on noin äijät. Mutta mun mielestä oli hyvä kans, että mä katsoin, kun Jusufilla oli semmonen iso tuplaatikko kädessä. Oli kädet täynnä, mä en pysty tekemään mitään. Et ei se mitään, mä otan kuva silti. Just hyvä. Nimittäin siis hei nyt, kuva tuota hammasta. Mikä toi hammas on? Joo. Miksi täällä kävelee jotain hampaita? Se on varmaan joku taiteilijan hahmo. Enkä sitä. Mut niin, että mä haaleen siitä selfiestä sen barbaarin kanssa varmaan jo joskus UMK:ssa. Mm. Kun mä tiesin, että ne tulee esiintyä sinne. Mut silloin niitä oli niin pelottavan näköinen posse, että mä en uskaltanut mennä siihen kysyä, että voitaisko ottaa. Mut siis silloinhan mun mielestä silloin oli paljon sellainen julmempi imago silloin. Se, niin se vaikutti tosi paljon semmoiselta niinku vihasemmalta äijältä. Et nythän se on ottanut just enemmän semmoista niinku hymypoika-imagoa vähän siihen touhuunsa. Et sinänsä niinku, se vähän helpotti. Ja se kun se sanoi siellä lavalle, että mä seuraan takaisin Instagramissa näin. Se katkasi aasin siellä. Nykyäänhän varmaan Prince Jusufkin seuraa meitä. Niin, toivottavasti ja huh. Ainakin. Se olisi hienoa. Mutta mikä noista esiintyjistä oli paras? Vai esiintyjistä? No, mä en kyllä ihan hirveesti kattonut niitä. Jotenkin jäi vähän välistä. Mä näin vähän Manchesteria. Okei. Okay. Ja Jay Ray meni justiin lavalle, kun mentiin niin X-Pokerekalle. Niin se oli oliko se Noste ja Proton kanssa vai mitäs? Ei, kun se oli se Manchesterin. Eikö se oli, ai se oli Manchesterin kanssa? Joo. Okay, joo. Mun mielestä se oli kyllä aika hyvä se loppu. Niin se oli juttu, semmoinen... missä oli justimus ja sitten lopulta oli kaikki mahdolliset ihmiset siellä lavalla. Se oli kyllä aika överi. Se oli musta ihan siistiä. Ja siis mulla on soinut se On Erection niin kuin päässä siitä asti non-stopin. Se on aika hyvä biisi. Että se oli hyvä. No mikäs oli noin muuten parasta? Niistä kaikista kojuista sun muista, jos ei Brain Blastereita ottaa huomioon. No niistä kojuista, niin... Aika... Vitsi. Siellä oli kaikenlaista. Mä muistin, että sen Canonin kojon, kun mä kattelin tinssejä, missä on se punainen kuminauha niissä ympärillä. Ja siellä oli semmonen järkyttävän iso, 50 millinen. Niinpä. Joka on niinku semmonen joku jalkapallon kokoinen. Niinpä. Mä veikkaan, että kaikista kovin koju olisi ollut se Hesen burgerikoju niin. Tai joku vastaava. No siis, sinnehän olisi saanut ilmaislippuja sieltä meidänkin päkkäriltä. Artisteille, mutta Tomppakaan ei asiasta tiennyt. Miksi ei kukaan kertonut mulle? No, se jäi kertomatta näköjään. Joo, mäkin luin sen netistä sitten tuossa pari päivää myöhemmin. Se oli vähän sillai ehkä meidän kannalta sillai vähän epäonnisesti järjestetty se ruokailu. Nimittäin sinne takahuoneen keittiöön tuli 2 kertaa päivässä pizzoja. Ja ekan kerran tuli 12, kun meillä oli soundcheck, ja tokan kerran tuli siinä joskus 5 maissa, kun meillä oli just ollut meet and greet ja mä olin siellä paneelissa. Se vähän tarkoitti sitä, että sit kun me päästiin sinne keittiöön asti katsoa, että onks tää mitään, niin siellä ei käytännössä ollut enää mitään. Ja mä en tiedä, oliko siellä ikinä ollutkaan mitään kasvispizzaa, mutta ainakaan siellä ei enää siinä vaiheessa ollut ollenkaan. Mä näin katoin kanssa, että sillä oli lähinnä se Tropicana tai mikä onkaan kinkku äänäs. Eli Tompan lemppari. Sitten oli myös Opera, jossa on jotain tonnikalaa. Ja sitten oli ehkä pepperoni kanssa, se oli kaikki syöty jo valmiiksi. Mua arvosti se, kun jengit oli vittu vetänyt, oli sellainen pizza. Se oli vedetty niinku 4 kertaa päällekkäin. Joo. Ne oli syönyt yhden. Ne oli syönyt sen keskiosan siitä
Täällä kaikki muuten syömättä. Me oltiin itse sillä, että meillä ei ole mitään ruokaa. Niin kiitti, kun söitte ne kaikki ruoat. Niinpä. Ja mä kuulin, mä luin kulissien takaa rivien välistä sellaista, että siinä oli sit kuulemma tullut jotain vielä sellaistakin jengiä, jotka ei olisi ollut esiintymässä tai talkoissa. Ja Niki oli vielä tullut syömään niitä pizzoja, että sitten no ei varmasti ollut enää meille. Mut joo, ehkä se on semmonen, että kun näitä kehityskohteita on kyselty, niin se on ehkä ainut semmonen, mikä niinku... Ei se edes jäänyt harmittaa, koska siellä oli muuten niin hyvä meininki, mutta se on semmonen, niinku, mistä voi jo objektiivisesti sanoa, että se ei ainakaan meidän kohdalla mennyt ihan putkeen se ruokailu. Mutta noin muuten kyllä oli aika sikahelme. Kyllä aika parasta oli se mun mielestä. Ehkä se hetki, josta on niinku Instagram-videokin ja video myös siinä meidän Tubecon koosteessa sieltä lavalta. Kun me soitetaan meidän omaa biisiä ja siellä on jengi Hartwall Areenan kentällä ihan niinku käsittämätön määrä ainakin sillain näin meidän mittasuhteissa. Kaikki heilottaa käsiä ja sit siellä on vaan sillain, että niinku mitä ihmettä, että mitä me tehdään täällä lavalla ja miksi täällä on näin paljon jengiä ja miksi täällä on näin hyvä meininki. Et se on niinku... No. Sellaista aika poikkeuksellisia. Ja se mikä on mielestäni hauskaa myös sitä ennen meidän vetoa, kun siinä oli kaikki jengää, esim. Arman Alitsan. Niin! Ja... Siis Toni Nummela oli siinä ja joka ikinen ihminen morjesteli sitä. Armanit ja Dudsonit niin. Ja kaikki mahdolliset. Niin, moi Toni, moi Toni, moi Toni, moi Toni. Sitä vaan sillai, what? Mut Toppa, kerro mikä sun liitos tohon Armaniin on, mitä se ei varmaan itekään tiedä. Ai niin, mä en mennyt, mun piti mennä kertoa Armanille, että kun Armanilla oli muun TV:llä semmonen ohjelma kuin Armanin applikaationurkka, ja tää oli ennen viimeistä ristiretkeä, niin mä oon tehnyt siihen sen alkumusan. Se on käytännössä semmonen kitaravingutus, ja mä oon soittanut sen. Ja kuulemma sä oot myös huutanut sen alas. En oo huutanut! Ootko nyt ihan varma? Oh my god. Se sulta kuulostaa jotenkin hyvin paljon. Ei, en mä oo sitä huutanut. Mut sen mä oon tehnyt, että käykää vaan muun TV-sivuilta katsomassa ja kuuntelemassa. Se on myös se loppumusana on tehnyt siihen. Se on. Ois pitänyt mennä sanoa sille, että hei Armon, tiesitkö, että mulla on tämmönen kytkös sun. Mut en sit niinku ehtinyt tai uskaltanut. Harmi. Joo. Mua näin jälkikäteen ehkä kyllä, kun näissä selfieistä oli puhe, niin vähän harmittaa, että suhteellisen harvoille tubettajille uskalsin sit mennä hehkuttelemaan ja niinku just niinku ottaa jotain selfieitä, vaikka siinä ei aina ihan tiedä, että kuin niinku fiiliksissä ne on. Ja sit kun, jos ne on siellä takana, niin se on vähän semmonen tila ehkä, mihin tullaan sillain rauhoittumaan, niin kuin moni tubettaja sanoo, että niillä oli aika sellaista hektistä se koko päivä, että sitten ehkä vitti häiritä just jotain etuja, soikkuja ja näitä Miisoja ja sun muita, jotka on niinku niitä kaikista kuumimpia tapauksia, niin niitä ei ehkä viitti sit siellä takana häiritä, mutta olisi sitten ollut ihan hauskaa vähän saada videolle ja kuvaa niitä ihmisiä. Mutta pääsin sen tämän groupin siihen niiden Tubecon koosteeseen. Heti alkuun siihen jopa, niin kuin ihan johonkin ekaan kahteen sekuntiin. Se oli ihan hauskaa. Mä menin nimittäin bombaamaan niiden videoille, kun mä näin, kun ne käveli siellä. Siellä käytävällä, missä oli meidän backkariin, mä olin mennyt siis sinne ja sitten mä näin ne kävelee sieltä ja sitten mä menin moristaan. Mä en tiedä muistiko ne ees meitä, että me ollaan joskus kaltsus heitetty jotain läpyskää niiden kanssa silloin, kun niillä ei ollut vielä yhtään tilaa ja ne aloitti sen koko homman. No niin, ja me oli varmaan 5000 silloinkin. Niin, sillä toiset on mennyt näin ja toiset pakertaa. Niin. Ei se mitään. Kyllä sit jälkikäteen siinä kun mä kävin kommaas niiden videoon, niin sit ne niinku hiffas, että mistä on kyse. Mut joo, sellaista. Hei, kertokaa kommenteissa, mikä oli parasta Tubeconissa teidän mielestä. Vaikka ette ollut paikalla, jos katsoitte striimiä tai jos olette kattonut Tubecon koosteita, niin kertokaa niiden perusteella, että mikä oli Tubeconissa parasta. Se. Kyllä. Ja hei, nähdään ensi kerralla. Moro. I wish you would goodbye. All the mountains.